Tässä on mun kaikki kasvojen ihonhoitotuotteet. Ensimmäisenä mulla on tuolla vasemmassa alareunassa puhdistusmaito Eija Pace. Toisena alareunassa vasemmalta on kasvovesi Dermosolilta. Kolmanneksi vasemmalta alareunasta on se seerumi Eija Pace. Neljänneksi alareunasta vasemmalta on päivävoide 50 suojakerroin Eija Pace. Viidenneksi alareunasta vasemmalta on probiaattisvoide Eija Pace. Kuudenneksi alareunasta vasemmalta on silmän ympärysvoide Eija Pace. Toinen oikealta alareunasta on vedenkestävän silmämeikin puhdistusaine. Ensimmäinen oikealta alareunasta on kasvoöljy Dermosililta. Sitten päästään keskimmäiseen riviin. Kaksi ensimmäistä keskimmäiseltä riviltä vasemmalta on silmän aluslappuja. Keskimmäiseltä riviltä kolmas vasemmalta on kuorintanaamio Dermosililta. Keskimmäiseltä riviltä vasemmalta neljäs on risiiniöljy. Keskimmäiseltä riviltä neljäs oikealta on seerumi Avora. Keskimmäisellä rivillä oikealta on kolmas päivävoide Avora. Keskimmäiseltä riviltä oikealta toisena on yövoide Avora. Keskimmäiseltä riviltä oikealta ensimmäinen on silmän ympärysvoide Avora. Ylimmäisellä rivillä vasemmalta 4 kappaletta on kasvokangasmaskeja. Viimeiset 3 ylimmäiseltä riviltä oikealta on silmän aluslappuja. Ensin käytän Eija Pacen ryppyvoiteet ja sitten siirryn Avoran ryppyvoiteisiin. Jos tykkäsit videosta, laita peukku ylös ja tilaa kanava.